No niin, mie täällä, moi. No niin, mie on nyt täällä mökin lähellä tämmöisellä maapaikalla, jossa on lehmiä. Ja mie kävin ottaa näistä lehmistä vähän valokuvia ja sit yks kaks muistin, että pitäähän näistä tehdä pikku video. Niin nää on nyt täällä pellolla. Näitä on täällä 10 kappaletta. Osa on lehmiä ja osa on lehmiä. Tällaista. Lehmä on hirveän ystävällinen ja alkaa olla aika harvinainen, kun nyt on tämä EU sotkenut vähän näitä hommia, niin nyt ei ole enää muuta kuin niitä isoja tiloja. Mutta täällä on tämmöinen kiva pikkunen lehmätila. Ei muuta. Oikein kiva päivä ollut lehmien kanssa. Moi moi!